Varhain aamulla Jeesus tuli taas temppeliin. Hänen luokseen kerääntyi ihmisiä suurin joukoin, ja hän istuutui ja opetti heitä. Kesken kaiken toivat lainopettajat ja fariseukset paikalle naisen, joka oli joutunut kiinni aviorikoksesta. He asettivat hänet Jeesuksen eteen ja sanoivat: "Opettaja, tämä nainen on aviorikkoja, hänet tavattiin itse teossa. Mooses on laissa antanut meille määräyksen, että tällaiset on kivitettävä. Mitä sinä sanot?" He puhuivat näin pannakseen Jeesuksen koetukselle ja saadakseen siten aiheen syyttää häntä. Mutta Jeesus kumartui ja kirjoitti sormellaan maahan. Kun he tiukkasivat häneltä vastausta, hän suoristautui ja sanoi: "Se teistä, joka ei ole tehnyt syntiä, heittäköön ensimmäisen kiven." Hän kumartui taas ja kirjoitti maahan. Ja Jeesuksen sanat kuultuaan he lähtivät pois yksi toisensa jälkeen, vanhimmat ensimmäisinä. Kansan keskelle jäi vain Jeesus ja nainen. Jeesus kohotti päänsä ja kysyi: "Nainen, missä kaikki ovat? Eikö kukaan tuominnut sinua?" "Ei, Herra," nainen vastasi. Jeesus sanoi: "En tuomitse minäkään. Mene, äläkä enää tee syntiä." Tässä luetaan teksti, jossa kohdataan fariseuksia ja lainoppineita Jeesuksen lisäksi sekä väkijoukon eteen tuotu nainen, joka on tavattu kiinni itse teosta. Ja myös luetaan siitä, että tällä fariseukset, se että he kantavat tämän naisen Jeesuksen eteen tai että toivat tämän naisen Jeesuksen eteen, he yritti laittaa Jeesuksen koetukselle. Jeesus oli jo aikaisemmin tämän oman työnsä aikana herättänyt närää juutalaisissa lainoppineissa ja fariseuksissa. Muun muassa me luetaan Johanneksen evankeliumista hieman aiemmin tapaus, jossa Jeesus parantaa 38 vuotta sairaana olleen miehen ja sapattina. Ja juuri se, että hän sapattina tekee jotakin tällaista, sai niin suurta närää aikaiseksi lainopettajissa ja fariseuksissa, että he tästä eteenpäin aktiivisesti yrittivät. Alkoivat vainota Jeesusta ja yrittää saada hänet ikään kuin nalkkiin omista puheistaan. Ja niinpä oli tässä mainio tilaisuus. He kantavat Jeesuksen eteen naisen, joka on todella jäänyt verekseltään kiinni teosta, jonka Mooseksen lain mukaan, josta tulisi ansaita kivittäminen. Mielenkiintoinen kysymys on se, että missä on mies? Jos hän jäi verekseltään kiinni aviorikoksesta, niin miksi miestä ei tuotu tähän samalle paikalle, koska Mooseksen laki itse asiassa sanoo, että jos kaksi henkilöä löydetään kiinni aviorikoksesta, niin heidät molemmat täytyy tuoda kivitettäväksi. Toinen mielenkiintoinen seikka tässä on Jeesus, joka piirtää, tai sanotaan, että hän kirjoittaa maahan. Ja itse asiassa mielenkiintoista kyllä tässä ei millään lailla mainita, mitä hän kirjoittaa mahdollisesti. Tämä jätetään auki ja siitä on toki erilaisia tulkintoja siitä, että mitä Jeesus itse asiassa tässä kyseisessä hetkessä kirjoitti. Mutta sitä meillä ei lue evankeliumeissa ja kaikki parhaimmatkin arvaukset ja arvailujen varaan. Muun muassa on ajateltu, että se saattaa olla ikään kuin semmoinen Jeesuksen antama halu osoittaa eteenpäin, että hän ei halua lähteä tähän keskusteluun mukaan, johon hänet yritetään viedä. Oli miten oli, niin me ei tiedetä sitä. Ja mielenkiintoista on kyllä myös se, että minkä takia tämä insidenssi on haluttu kirjoittaa siihen kohtaan. Miksi halutaan mainita se, että Jeesus kirjoittaa maahan? Ja myöskään tätä ei käy ilmi tästä tekstistä, että niin kuin minkä merkityksen tämä tallentaja on mahtanut nähdä tässä tilanteessa, koska hän haluaa sisällyttää sen tähän hänen kuvaukseensa näistä tapahtumista. Mutta näin on. Jeesus kirjoittaa maahan ja sen jälkeen hän lausuu nämä hyvin tunnetut sanat. "Se teistä, joka ei ole tehnyt syntiä, heittäköön ensimmäisen kiven." Jonka jälkeen kukaan paikalla oli jo ei kyennyt tätä ensimmäistä kiveä heittämään. Ja tämä viesti on myös meille
tänä armon vuonna 2020 on muistuttamassa meitä siitä. Meidän tehtävänä ei ole tuomita ketään. Me ehkä joskus törmätään myös Jumala-kuvaan, jossa Jumala nähdään ensisijaisesti tuomarina. Ja toki myös siihen Jumala-kuvaan, joka meillä itse kullakin on, vaikuttaa myös paljon meidän oma historia. Voi olla, että ehkä jotkut meistä on elämässään kokenut tilanteita, jossa esimerkiksi omat vanhemmat on ensisijaisesti olleet tuomareita enemmän kuin sen rakkauden ja armollisuuden välikappaleita. Ja toisenaan myös Jumala saattaa näyttäytyä tällaisena tuomarina, jonka ikään kuin ensisijainen rooli on semmoisen kuvannollisen vitsan kanssa odottaa, että me tehdään jotakin väärin ja me epäonnistutaan. Ja saman tien sivaltaa siitä, mitä me ollaan toimittu väärin. Mutta itse asiassa Jeesus itse sanoo Johanneksen evankeliumissa, luvussa 12. Hän sanoi, että minä en ole tullut tuomitsemaan maailmaa, vaan pelastamaan sen. Ja tämä osoittaa hyvin sitä Jumalan sydäntä ihmiskuntaa kohtaan. Hänen ensisijainen motiivinsa ei ole se, että hän vaan odottaa päästäksensä tuomitsemaan ihmiskuntaa ja ikään kuin valuuttamaan sitä omaa vihaansa niin kuin ikään kuin siinä tuomion muodossa. Vaan Jeesus on tullut pelastamaan ihmiskunnan. Ja tässä Jeesus sanoo tuomion airuille, että se teistä, joka ei ole syntiä tehnyt, heittäköön ensimmäisen kiven. Ja näin antaa ikään kuin viestin siitä, että meillä ihmiskunnalla ei ole mitään oikeutta toimia tuomion airuina, vaan meitä kutsutaan valtamaista rakastamisen ja armahtamisen polkua. Monesti armollisuus on helppoa niissä asioissa, joissa me itse ollaan vahvoilla. Ja toisaalta taas tuomitseminen on helppoa niissä asioissa. Armollisuus on helppoa siellä, missä me itse ollaan heikoilla. Ja tuomitseminen puolestaan on monesti helppoa siellä, missä me itse ollaan vahvoilla. Ne asiat, joiden kanssa me itse kamppaillaan ja taistellaan, niissä on helpompi muistaa myös olla armollinen lähimmäistä kohtaan. Ja toisaalta taas joku asia, joka itselle on luontaisesti helppoa, niin ne on tilanteita, jossa se kynnys ikään kuin osoittaa lähimmäistä ja taivastella hänen vaikeuksiaan, niin se kummasti kynnys madaltuu niissä elämän osa-alueissa. Mun oma historia historian aikana huomaan, että sellaiset asiat esimerkiksi työelämässä, joita itse on käynyt läpi, niin on tuonut kärsivällisyyttä myös arkielämän tilanteissa. Mä olin nimittäin muun muassa kaupan kassalla opiskeluaikana töissä. Ja välillä tuli eteen sellaisia tilanteita, että joku oli mokannut jossain. Se välillä oli minä. Hyvin useinkin olin minä ja välillä se oli joku muu. Mutta ne tilanteet johti semmoisiin kohtaamisiin asiakkaiden kanssa, jossa mä ikään kuin myyjänä vastaanotan sen asiakkaan vihan. Vaikka joku semmoinen tilanne, että asiakas on tilannut jonkun tuotteen ja hänelle on ilmoitettu, että se voi tulla noutamaan. Ja kuinka ollakaan sitten, kun mä oon siinä tiskin takana ja asiakas tulee noutamaan tuotetta, niin sitä ei jostain syystä ole. Ja aina ei edes tiedetä, miksei sitä löydy sitä tuotetta. Ja sitten sä oot tilanteessa, jossa sä ikään kuin vastaanotat sen asiakkaan turhautumisen ja vihan siitä, että hän on lähtenyt vartavasten noutamaan jotain tuotetta, jota hän ei loppujen lopuksi saa. Ja mä oon huomannut, että kun näitä tilanteita on takana, niin kun mä itse tuun asiakkaana johonkin sellaiseen paikkaan, jossa ikään kuin mun asiakkaana mulla on oikeus vihastua ja suuttua, ja toki monesti harmistunkin aiheesta, niin mä huomaan, että kun itse on läpikäynyt sen tilanteen asiakaspalvelijana, missä sä saat sen asiakkaan vihan vyöryn niskoille, niin se on johtanut siihen, että mä oon myös itse asiakkaana niissä tilanteissa. Mun on helpompi olla kärsivällinen, vaikka harmittaa ja potkuttaa se, että kaikki ei mene just niin kuin Strömsössä.
Ja samoin mä huomaan myös se, miten mä suhtaudun puhujiin. Mä muistan, kun mä olin teologian opiskelijana, kävin erilaisissa paikoissa, niin mä olin ehkä semmoinen pieni sanapoliisi, jos näin voi sanoa. Ja tuntui, että mä aina löysin ne ikään kuin semmoiset pienet virheet, joita se puhuja omassa puheessaan tekee. Ja älkää ymmärtäkö mua väärin. Mä en väitä, että täältä mikin takaa voi puhua puuta heinää ihan vaan sen takia, että me tehdään virheitä. Mutta kun itse on työssään puhunut, niin mä huomaan myös, että miten inhimillisiä myös siinä asiassa me ollaan. Ja voin kertoa, että monet teistä varmaan on myös huomannut niitä virheitä, joita mä oon puhujana myös tehnyt. Taisinpa esimerkiksi viime talvena rakentaa puoli saarnaa Mika Poutalan mitalitarinan varaan ja kerroin, että miten Mika Poutala on hävinnyt kultamitalin olympialaisissa. Ja näin hän ei suinkaan ollut. Hän hävisi pronssimitalin. Ja sitten jälkeenpäin, kun sä tajut, että sä oot saarnassa monta minuuttia puhunut aiheesta, joka menee hieman ohi totuudesta, niin se tunne, sanotaan, että se ei ole kauhean rohkaisevaa. Mutta niissä tilanteissa mä oon kokenut, että on ollut valtavaa myös huomata armollisuutta. Se, että kun sä menet sanomaan, että ei vitsi, että mitä tuli sanottua, että mä en tarkoittanut tätä, mutta nyt se meni vähän pieleen. Ja se, että kun joku rohkaisee ja joku osoittaa armollisuutta sitä omaa vajavaisuutta kohtaan, niin sillä on valtavan iso merkitys. Ja mä ajattelen, että meitä kaikkia kutsutaan siihen. Kun sä kohtaat ihmisiä, joita kohtaan sä voisit olla tuomitseva, ja sä valitsetkin armollisuuden sen sijaan, niin mä uskon, että niissä tilanteissa oikeasti tapahtuu paljon. Näiden toisten ihmisten sydämessä, mutta myös sun omassa sydämessä. Ja vaikka ne on pieniä asioita, pieneltä tuntuvia asioita, niin niillä on taivaisten valtakunnassa valtavan iso merkitys. Ja toisaalta taas tuomitseminen, niin kuin sanoin, on monesti helppoa siellä, missä itse on vahvoilla. Jos sulle on helppo viettää vaikka terveellistä elämäntapaa, niin kynnys madaltuu taivastella siten, miten joku toinen ei osaa pitää elämänsä hallinnassa. Jos sä oot aina ajoissa joka paikassa, niin on helppo tuomita ihmistä, joka saapuu sen muutaman minuutin viiveellä joka ikiseen paikkaan. Jos sä oot siisteyden perikuva, niin on tosi helppo niin kuin ylimielisesti vähän arvostella jotain toista, jonka koko huusholli on täysin epäjärjestyksessä. Tai jos sä oot säästäväinen, niin miten helppo on niin kuin purra hammasta tuhlailevaa ihmistä kohtaan ja miettiä, että noinkin rahat voisi käyttää paljon paremmin. Ja mä ajattelin, että mä haluan tänä iltana haastaa meitä jokaista miettimään, että mitkä on toisaalta niitä mun heikkouksia, joissa mä tarvitsen armoa, ja josta mä oon kohdannut armoa. Mutta myös niitä asioita, että missä mä olen vahva. Mitkä on niitä elämän alueita, joissa mä koen olevani ikään kuin hyvin pärjännyt. Ja peilaamaan niitä taas sitten sitä vasten, että onko mä tuomitseva niillä osa-alueilla muita ihmisiä kohtaan. Ja tuomiossahan ei itse asiassa ole kysymys edes siitä, etteikö voisi sanoa, niin kuin puhua asioista niiden oikeilla nimillä. Mä ajattelen, että ei tuomitseminen ole sitä, että mä ikään kuin pakenen tosiasioita ja että niitä ei voi sanoa ääneen. Mutta musta itse asiassa se, mikä tuomiolle on tyypillistä, niin on kuvattu hyvin Jeesuksen esittämässä vertauksessa, jossa hän puhuu fariseuksesta ja publikaanista. Ja itse asiassa vertauksessa evankeliumissa puhutaan näin. Muutamille, jotka olivat varmoja omasta vanhurskaudestaan ja väheksyivät muita, Jeesus esitti tämän kertomuksen. Ja tässä jo viitataan siihen, että just tähän niin kuin sydämen asenteeseen. He, jotka olivat ensinnäkin varmoja omasta paremmuudestaan ja toisekseen väheksyivät muita, niin Jeesus esitti vertauksen. Kaksi miestä meni temppeliin rukoilemaan.
Toinen oli fariseus, toinen publikaani. Fariseus asettui paikalleen seisomaan ja rukoili itsekseen. Jumalani, minä kiitän sinua, etten ole sellainen kuin muut ihmiset, rosvot, huijarit, huorintekijät tai vaikkapa tuo publikaani. Minä paastoan kahdesti viikossa ja maksan kymmenykset kaikesta, siitäkin mitä ostan. Publikaani seisoi taaempana. Hän ei tohtinut edes kohottaa katsettaan taivasta kohti, vaan löi rintaansa ja sanoi, Jumala, ole minulle syntiselle armollinen. Ja minä sanon teille, hän lähti kotiinsa vanhurskaana, tuo toinen ei. Jokainen, joka itsensä korottaa, alennetaan, mutta joka itsensä alentaa, se korotetaan. Mä ajattelin, että hyvällä tavalla kuvastaa siitä, mikä on tuomitsemisen ongelma. Ei niinkään se, että me sanotetaan niitä tosiasioita ääneen, koska siihenkin meidän täytyy kyetä, vaan se, että kun me tuomitaan, me asetetaan itsemme niiden ihmisten yläpuolelle, ketä me tuomitaan. Tässä puhutaan siitä varmuudesta, omavanhurskaudesta ja väheksymisestä. Ja tuomitsemisen ongelma on myös se, että ne mittarit, millä me tuomitaan, ne on aina toisia ihmisiä varten. Kun me tuomitaan muita, niin me aina kaivetaan se mittari, joka tuomitsee juuri heidät. Ja jos, kuten ehkä kuulitte, niin muun muassa fariseus, kun hän tässä omavanhurskaasti katsoo omaa elämäänsä ja kiittää Jumalaa siitä, että hän ei ole niin kuin se publikaani, joka hänen vieressään on. Niin hän kaivaa mittarin esiin ja hän toteaa, että en ole rosvo, en ole huijari, en ole huorintekijä, en ole niin kuin toi publikaani, mä paastoan ja mä maksan kymmenyksiä. Ja tämä on se mittari, millä hän mittaa niin kuin tätä toista ihmistä ja koko maailmaa. Ja näillä mittareilla hän sijoittuu ehkä, en tiedä mille osalle asteikkoa, mutta kuitenkin kohtalaisen hyvin, ainakin omasta mielestään. Mutta hän unohtaa, että ei tämä ole ainoa mittari. Jos kaivettaisiin esiin mittari, joka kuvastaa lähimmäisen rakkautta, nöyryyttä, niin se menisi ehkä pakkasen puolelle tämän fariseuksen kohdalla. Ja mä ajattelen, että tuomitsemisessa on hyvin yleistä se, että me itse valitaan ne mittarit, joilla me mitataan toista ihmistä. Ja ne on useimmiten just niitä mittareita, joilla me itse sijoitutaan korkealle. Ja silloin on tosi helppo huudella sieltä omasta poterosta. Joko ihan konkreettisesti tai kuvannollisesti, että miten alhaalle tämä toinen ihminen siinä mittarissa sijoittuu. Ja tuntuu, että monesti ne tuomion mittarit on suorastaan mittatilauksena tehty tietyille ihmisille, vartavasten rakennettu, jotta ne palvelee niitä meidän omia tarkoitusperiä. Mutta mielenkiintoista tässä Jeesuksen kohtaamisessa, mitä me evankeliumitekstistä luettiin, on se, että Jeesus ei sanonut, että se, joka ei ole tehnyt aviorikosta, heittäköön ensimmäisen kiven. Ei hän sano, että se, joka on tehnyt samoin väärin kuin tämä nainen, niin heittäköön ensimmäisen kiven. Vaan hän toteaa, että se, joka ei ole tehnyt syntiä, heittäköön ensimmäisen kiven. Ja tuomitessa me kaivetaan meille edullinen mittari, jolla me katsellaan maailmaa ja ihmisiä. Ja me ei huomata, että meidän omassa silmässä on se kuuluisa hirsi, josta Jeesus vertauksessaan puhuu. Ja voisin itse asiassa lukea sen vuorisaarnasta puhutteleva kohta. Älkää tuomitko, ettei teitä tuomittaisi. Niin kuin te tuomitsette, niin tullaan teidät tuomitsemaan, ja niin kuin te mittaatte, niin tullaan teille mittaamaan. Kuinka näet roskaan veljesi silmässä, mutta et huomaa, että omassa silmässäsi on hirsi? Kuinka voit sanoa veljellesi, annappa kun otan roskan silmästäsi, kun omassa silmässäsi on hirsi? Sinä tekopyhä, ota ensin hirsi omasta silmästäsi. Vasta sitten näet ottaa roskan veljesi silmästä. Tässä viitataan tekopyhyyteen, joka on sitä, että me tuomitaan muita ihmisiä niillä omilla mittareillamme.
ja unohdetaan mitata omaa sydäntämme, eikä tajuta sitä, että itse asiassa meissä itsessämmekin on paljon parannettavaa. Joku on joskus musta kuvavasti sanonut rukoukseen liittyen, että jos se kaikki energia, jota me käytetään meidän elämässä murehtimiseen, käytettäisiin rukoukseen, niin missä maailma olisi? Ja mä haluan vähän kopioida tätä. Mä ajattelen, että yhtä hyvin voidaan sanoa, että jos se energia, jota me kaikki käytetään tuomitsemiseen, taivasteluun ja kyräilyyn, käytettäisikin siihen, että me mitataan omaa sydäntämme ja pyydetään Jumalaa siihen mukaan. Ja rukoillaan, että Jumala, näytä mulle, missä mun sydän on vielä vajavainen. Ja mä haluan sanoa, että mä olen itse samassa veneessä. Mä uskon, että meillä kaikilla on elämässä niitä asioita, jossa niillä taivaallisilla mittareilla me ei sijoituta kauhean korkealle. Ja niissäkin on hyvä muistaa se, että Jeesus ei tuominnut. Hän sanoi, että minä en tuomitse sinua. Toki Jeesus ei myöskään peukuttanut tätä naisen tekemää aviorikosta. Ja se, että me ollaan armollisia, niin se ei tarkoita sitä, että meidän tulisi lakata jotenkin pyrkimästä oikeaan elämään ja oikeanlaiseen elämään. Mä joskus vuosia sitten luin, taisi olla Apulehdestä, oli tämmöinen yleisökeskustelu, joka liittyi pettämiseen. Ja se oli ilmeisesti jatkunut jo useamman lehden ajan. Ja sitten siellä oli semmoinen täysin pöyristynyt lukija, joka oli sitä mieltä, että ei voi vaatia keneltäkään ihmiseltä sitä, että hän olisi uskollinen yhdelle kumppanille. Se ei ole yksinkertaisesti mahdollista. Ei voi olettaa. Ja hän oli täysin niin kuin näreissään siitä, että kukaan kehtaa edes väittää, että joku voi olla omalle kumppanilleen uskollinen. Miten joku voi edes vaatia sellaista? Ja mä ajattelin, että tuolla asenteella ei se varmasti olekaan mahdollista. Ja niissä tilanteissa, joissa me epäonnistutaan ihmisenä, oli se mikä tahansa, niin meidän on hyvä muistaa Jeesuksen sanat, minä en sinua tuomitse. Ja samalla silti muistaa, meitä kutsutaan hyvään elämään, tekemään niitä päätöksiä, jossa me ei rikota toista ihmistä vastaan. Toimia tavalla, joka ei hajota meitä itseämme tai lähimmäisiämme. Ja sen keskellä pyytää Jumalalta apua jatkaa eteenpäin niin, että me toimitaan entistä paremmin niissäkin asioissa, joissa me ollaan epäonnistuttu. Tähän loppuun mä haluan vielä pyytää sinulta erästä asiaa. Meille tulee kohta kolehtibiisi. Me kerätään kolehti ja Hanna laulaa kappaleen Armosi on ihmeellinen. Mä tuossa tulin kirkkoon tuossa ennen kuin, tai Hanna oli harjoittelemassa tätä laulua ja ne sanat jotenkin iski muhun tosi vahvasti. Tämä siis ei ollut suunniteltua, vaan kuuntelin sanoja ja tajusin, että tämä kappale tosi hyvin kuvastaa siitä, mistä tämän päivän evankeliumitekstissä on kysymys. Joten mun pyyntöni on, kuuntele erityisen tarkkaan tuon Hannan tekemän laulun sanat ja anna sen puhutella. Rukoillaan yhdessä. Kiitos Isä armollisuudesta. Kiitos siitä, että vaikka meistä jokainen on samalla paikalla kuin tuo evankeliumitekstin nainen, tavalla tai toisella epäonnistunut, tavalla tai toisella tehnyt valintoja, joissa me rikotaan itseämme tai lähimmäisiämme. Kiitos siitä, että me tuon naisen tavoin saadaan kuulla Jeesus sinun sanat. Minä en tuomitse sinua. Mä rukoilen sitä, että tänä iltana sä voisit meidän jokaisen sydämeen puhua armollisuutta. Ja samalla myös valaista meidän sydämet niin, että me itse nähdään, missä me ollaan oltu vahvoilla ja tuomittu muita.
tai missä me ollaan oltu heikoilla ja tuomittu muita. Kiitos siitä, että sekin on rakkautta, että sä Isä sun kaikki tietävyydessä ja silti rakkaudessa saat valaista meidän sydämiä ja auttaa meitä huomaamaan sillä oikeanlaisella mittarilla ja mitalla, missä meillä on edelleen kasvun varaa. Ja tässä hetkessä meissä halutaan tuoda itsemme ja elämämme ja kaikki ne asiat, missä me ollaan tehty virheitä, Isä sun eteen. Pyytää anteeksi meidän rikkomuksia ja tekemättä jättämisiä. Kiitos siitä, että me saadaan jättää ne kaikki armollisen Isän varaan. Katsoa Kristuksen ristiin ja kuulla sanat, sinulle on anteeksi annettu Kristuksen sovitustyön tähden.